Oppitunti 1. Haastattelupuku. Huomenta Anna, oletko päättänyt mitä puet haastatteluusi? Hei John, kyllä. Olen suunnitellut pukeutuvani juhlapukuun. Kuulostaa ammattimaiselta. Puku tekee aina hyvän vaikutelman. Täsmälleen. Haluan näyttää siistiltä ja itsevarmalta. Se on tärkeää. Onko sinulla jokin tietty väri mielessä? Ajattelen klassista laivaston sinistä. Se on tyylikäs ja ajaton. Hieno valinta. Tummansininen on monipuolinen väri. Kyllä. Lisään myös kivan solmion täydentämään lookia. Näytät upealta. Onnea haastatteluun. Oppitunti 2. Matkatarinoita. Hei Anna, onko sinulla mieleenpainuvia matkatarinoita? Hei John, ehdottomasti. Muistan tämän kerran, kun eksyin uuteen kaupunkiin. Se kuulostaa seikkailun haluiselta. Mitä tapahtui? Tutkin asiaa ja käännyin väärään suuntaan. Päädyin paikallisille markkinoille. Se oli varmaan yllätys. Nautitko siitä? Kyllä. Se oli piilotettu helmi hämmästyttävällä ruualla ja ystävällisillä paikallisilla. Joskus eksyminen johtaa parhaisiin kokemuksiin. Täsmälleen. Opin ottamaan vastaan odottamattomia asioita matkoilla. Rakastan sitä asennetta. Varmista, että tutkimme missä ikinä menemmekin. Oppitunti 3. Kanadan urheilulegendat. Hei Anna, oletko kuullut Anne D. Hanlonista? Hei John, kyllä. Hän oli yksi aikansa tunnetuimmista kanadalaisurheilijoista. Täsmälleen. Hän pelasi baseballia ja oli melkoinen tähti 1800-luvun lopulla. Oikein. Hänet muistetaan usein vaikuttavista taidoistaan ja johtajuudestaan. Rakastan sitä, kuinka hän tasoitti tietä tuleville kanadalaisille urheilijoille. Täysin. On innostavaa nähdä, miten urheilu kehittyy ajan myötä. Luuletko, että hänen perintönsä tuntuu edelleen Kanadan urheilussa? Ehdottomasti. Hänen saavutuksensa motivoivat monia nuoria urheilijoita. On hämmästyttävää, kuinka historia voi muokata urheilun tulevaisuutta. Oppitunti 4. Capital Arentores. Huomenta Anna, entäpä lähteä pääkaupunkiin seuraavalle matkallemme? Hei John, kuulostaa hyvältä. Siellä on niin paljon nähtävää ja koettavaa. Täsmälleen. Olen kuullut, että museot ja puistot ovat upeita. Kyllä, ja arkkitehtuuri on myös upea. En malta odottaa, että pääsen tutustumaan historiallisiin kohteisiin. Lisäksi voimme kokeilla paikallista ruokaa eri ravintoloissa. Ruoka on aina kohokohta. Mitä tiettyjä ruokia meidän pitäisi kokeilla? Olen kuullut, että katuruoka on uskomatonta. Meidän pitäisi ehdottomasti kokeilla sitä. Tehdään lista vierailukohteista. Oppitunti 5. Ruokailuetiketti. Hei Anna, kun olemme ravintolassa, voisitko tuoda meille sekin? Hei John, tietysti. Pyydän sitä tarjoilijalta. Se olisi hienoa. Olen valmis asettumaan. Palaan pian sekin kanssa. Kiitos.
On mukavaa saada sujuva ruokailukokemus. Kyllä, ja on aina hyvä olla kohtelias asioita pyytäessä. Täysin. Hyvillä tavoilla pääsee pitkälle. Olen samaa mieltä. Se tekee ruokailusta nautinnollisempaa kaikille. Muistetaan kiittää henkilökuntaa palvelusta. Oppitunti 6. Olympiahistoria. Huomenta Anna, tiesitkö Kreikan olympialaisten modernista versiosta? Hei John, kyllä. Ne herätettiin henkiin 1800-luvun lopulla. Oikein. Ensimmäiset modernit olympialaiset järjestettiin Ateenassa vuonna 1896. On kiehtovaa, kuinka he järjestivät ja kehittivät tapahtumaa. Täysin. Se kokosi yhteen urheilijoita ympäri maailmaa. Ja se on kasvanut niin merkittäväksi maailmanlaajuiseksi tapahtumaksi tänään. Pidän siitä, kuinka se edistää yhtenäisyyttä ja urheilullisuutta. Kyllä. Olympialaiset todella esittelevät kilpailuhenkeä. Katsotaanpa joitain olympialaisten kohokohtia myöhemmin. Oppitunti 7. Täydellinen ajoitus. Hei Anna, oletko huomannut kuinka miellyttävä sää on joulukuusta huhtikuuhun? Hei John, kyllä. On hyvä aika suunnitella ulkoilua. Täsmälleen. Leudot lämpötilat sopivat erinomaisesti tutkimiseen. Rakastan sitä vuoden aikaa. Se on ihanteellinen patikointiin ja nähtävyyksiin tutustumiseen. Täysin. Onko sinulla erityisiä suunnitelmia niille kuukausille? Ajattelin käydä kansallispuistoissa. Ne ovat kauniita keväällä. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Suunnitellaan yhdessä matka. Kyllä. En malta odottaa, että pääsen nauttimaan ihanasta säästä ja luonnosta. Siitä tulee upea seikkailu. Oppitunti 8. Kaupunkiongelmat. Hei Anna, oletko huomannut, että tietyillä alueilla rikollisuus nousee? Hei John, kyllä. Varsinkin varkauksien ja prostituution suhteen. Se koskee sitä, kuinka kaupunkien haasteet voivat vaikuttaa yhteisöihin. Täysin. Se saa minut ajattelemaan taustalla olevia siitä. Oikein. Sellaiset tekijät kuin köyhyys ja mahdollisuuksien puute vaikuttavat tähän. Ja kaupungeille on tärkeää puuttua näihin kysymyksiin tehokkaasti. Ehdottomasti. Yhteisöohjelmat voivat auttaa vähentämään rikollisuutta. Olen samaa mieltä. Koulutuksella ja työharjoittelulla voi olla suuri merkitys. Toivotaan, että kunnat asettavat nämä ratkaisut etusijalle. Oppitunti 9. Rauhan löytäminen. Huomenta Anna, tunnetko koskaan tarvetta löytää sisäistä rauhaa? Hei John, ehdottomasti. Se on erittäin tärkeää kiireisessä elämässämme. Oletko harkinnut aamurutiinin aloittamista sitä varten? Kyllä. Olen miettinyt joogaa ja meditaatiota. Molemmat ovat erinomaisia tapoja keskittyä. He todella ovat. Vain muutama minuutti voi tehdä valtavan eron. Olen samaa mieltä. Olen alkanut meditoida, ja se auttaa minua keskittymään. Se on hienoa. Haluaisin joskus liittyä yhteiselle luokalle. Etsitään lähistöllä olevia kursseja ja aloitetaan pian. Oppitunti 10.
Tehtävien hallinta. Hei Anna, miten priorisoit tehtäväsi? Hei John, priorisoin tehtävät määräaikojen ja tärkeyden perusteella. Se on fiksua. Yritän hoitaa kiireellisimmät tehtävät ensin. Minä myös. Se auttaa vähentämään stressiä ja pitää minut järjestyksessä. Täsmälleen. Teen myös listoja seuratakseni kaikkea. Listat ovat niin hyödyllisiä. Käytätkö jotain sovelluksia siihen? Kyllä, käytän tehtävien hallintasovellusta pysyäkseni ajan tasalla. Se on hieno idea. Minunkin pitäisi yrittää käyttää yhtä. Se on pelin muuttaja. Jaetaan vinkkejä siitä, mikä toimii parhaiten. Oppitunti 11. Kulinaariset herkut. Huomenta Anna, oletko innoissasi illallisesta tänä iltana? Hei John, ehdottomasti. Siitä tulee herkullinen ateria, joka tehdään tyhjästä. Rakastan aterioita, jotka valmistetaan tuoreena. Mitä me teemme? Ajattelen pastaa kotitekoisella kastikkeella ja tuoreilla yrteillä. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Melkein voin jo maistaa sitä. Kyllä. Tuoreet raaka-aineet vaikuttavat aina. Olen samaa mieltä. Yhdessä ruoanlaitto on myös niin hauskaa. Ehdottomasti. Se on loistava tapa yhdistää ja nauttia hyvästä ruoasta. En malta odottaa tämäniltaista ruoanlaittoseikkailuamme. Oppitunti 12. Market Adventures. Hei Anna, oletko käynyt paikallisilla markkinoilla äskettäin? Hei John, kyllä. Rakastan vierailla heillä tuoreita mereneläviä varten. Täysin. Mikään ei ole kuin tuore saalis rannikolta. Täsmälleen. Maut ovat niin eloisia ja herkullisia. Onko sinulla suosikkiruokaa, jonka haluat valmistaa sen kanssa? Rakastan sivisen tekemistä, se on raikas ja helppo tehdä. Se kuulostaa herkulliselta. Minunkin pitäisi yrittää tehdä se. Sinun pitäisi ehdottomasti. Suunnitellaan pian torimatka yhdessä. Odotan sitä innolla. Tuoreet merenelävät odottavat. Oppitunti 13. Historialliset matkat. Hei Anna, tiesitkö, että hän oli takaisin Yhdysvalloissa vuoteen 1845 asti? Hei John, todella. Mitä hän teki sinä aikana? Hän oli mukana muutamissa mielenkiintoisissa projekteissa, mutta sitten hän palasi heti Torontoon. Se on kiehtovaa. Sen on täytynyt olla merkittävä liike hänelle. Kyllä, se merkitsi uuden luvun alkua hänen elämässään. Ihmettelen, mikä sai hänen palaamaan Torontoon. Ehkä hän tunsi vahvan yhteyden juuriinsa. On tärkeää tuntea se yhteenkuuluvuuden tunne. Täsmälleen. Se muokkaa keitä olemme ja tulevia päätöksiämme. Oppitunti 14. Korkeushypyn innovaatio. Huomenta Anna, oletko kuullut Fosburin korkeushyppytekniikasta? Hei John, kyllä. Hän ei koskaan rikkonut maailmanennätystä tällä tekniikalla, eikö niin? Korjata. Mutta hänen tyylinsä muutti urheilua ikuisesti. On hämmästyttävää, kuinka yksi ihminen voi vaikuttaa niin moniin muihin. Todellakin.
Muut korkeushyppääjät saivat inspiraationsa hänen kultamitalistaan. Ymmärrän, kuinka se motivoisi urheilijoita innovoimaan. Täsmälleen. Se avasi uusia mahdollisuuksia heidän tekniikoilleen. Rakastan, kuinka urheilu kehittyy ajan myötä. Se on osoitus luovuudesta ja päättäväisyydestä yleisurheilussa. Oppitunti 15. Pysy motivoituneena. Hei Anna, miten pysyt motivoituneena treeneissäsi? Hei John, pyrin vähintään 4–5 kertaan viikossa. Se on kova tavoite. Johdonmukaisuus todella kannattaa. Ehdottomasti. Sekoitan myös rutiinejani pitääkseni asiat mielenkiintoisena. Älykäs liike. Monipuolisuus voi vaikuttaa suuresti motivaatioon. Kyllä. Kokeilen uusia tunteja tai ulkoilua, kun mahdollista. Se kuulostaa hauskalta. Minun pitäisi liittyä kanssasi harjoituksiin. Täysin. Ystävän kanssa on aina mukavampaa treenata. Sovitaan päivämäärä seuraavalle kuntoseikkailullemme. Oppitunti 16. Toistensa tukeminen. Huomenta Anna, oletko koskaan joutunut muistuttamaan jotakuta rakastavasi häntä vaikeina aikoina? Hei John, kyllä, se on tärkeää ilmaista, varsinkin kun asiat ovat vaikeita. Täsmälleen. Se auttaa vahvistamaan ihmissuhteita vaikeina hetkinä. Olen samaa mieltä. Se on muistutus siitä, että he eivät ole yksin taisteluissaan. Se voi kuitenkin olla vaikeaa molemmille osapuolille. Kyllä, mutta tunteiden jakaminen voi helpottaa taakkaa. Mielestäni on tärkeää kommunikoida avoimesti näinä aikoina. Täysin. Se edistää ymmärrystä ja tukea. Ollaan aina olemassa toisillemme vaikeina aikoina. Oppitunti 17. Keittiön aarteet. Hei Anna, oletko käynyt katsomassa keittiön erikoisliikkeitä? Hei John, kyllä, mutta en löytänyt sieltä mitään todella ainutlaatuista. Se on pettymys. Ajattelin, että näissä kaupoissa olisi enemmän vaihtoehtoja. Odotin näkeväni mielenkiintoisia vempaimia tai työkaluja. Minä myös. Joskus he keskittyvät samoihin suosittuihin tuotteisiin. Se voi olla turhauttavaa, kun etsit jotain erityistä. Täsmälleen. Täytyy varmaan jatkaa netistä etsimistä. Verkkokaupat tarjoavat laajemman valikoiman. Jatketaan etsimistä yhdessä. Ehkä löydämme piilotettuja helmiä. Oppitunti 18. Pohdintaa historiasta. Hei Anna, oletko koskaan ajatellut, kuinka monet menneisyyden menetelmät vaikuttavat naurettavalta ja julmalta nykyään? Hei John, ehdottomasti. On järkyttävää, kuinka ihmisiä kohdeltiin aikaisemmin. Monet syytetyt pakotettiin tunnustamaan rikokset, joita he eivät ole tehneet. Kyllä, on sydäntä särkevää ajatella heidän kohtaamiaan epäoikeudenmukaisuuksia. Se saa sinut arvostamaan ihmisoikeuksien alalla tekemäämme edistystä. Ehdottomasti. Meidän on opittava historiasta, jotta vältytään toistamasta näitä virheitä. Täsmälleen. Koulutuksella on valtava rooli tietoisuuden luomisessa. Olen samaa mieltä. Tällaiset keskustelut auttavat meitä pohtimaan arvojamme.
Jatketaan keskustelua näistä tärkeistä aiheista, niillä on väliä. Oppitunti 19. Huolet ihmissuhteista. Huomenta Anna, miltä sinusta tuntuu tänään? Hei John, olen vähän huolissani suhteestani viime aikoina. Voi ei. Mikä sinua on vaivannut? Minusta tuntuu, ettemme kommunikoi niin hyvin kuin ennen. Viestintä on avainasemassa. Oletko puhunut hänelle siitä? Olen yrittänyt, mutta on vaikea ilmaista tunteitani. Ymmärrän. Ehkä voisit kirjoittaa hänelle kirjeen. Se on hyvä idea. Se saattaa auttaa minua järjestämään ajatukseni. Kirjoittaminen voi olla tehokas tapa kommunikoida tunteita. Oppitunti 20. Nostalgisia muistoja. Hei Anna, muistatko sen sinisen samettimekon isoäidilläsi? Hei John, kyllä. Hän käytti sitä tanssissa, kun hän ja isoisäni seurustelivat. Oli varmaan niin kaunis mekko. Täysin. Hän rakasti sitä mekkoa ja puhui siitä aina hellästi. On hämmästyttävää, kuinka vaatteella voi olla niin tunteellinen arvo. Kyllä. Se tuo mieleen niin monia muistoja heidän rakkaustarinastaan. Minusta on ihanaa kuulla tällaisia sukuhistoriaa. Minä myös. Se yhdistää meidät menneisyyteemme niin mielekkäällä tavalla. Jatkakaamme perhetarinoiden jakamista, ne ovat korvaamattomia. Oppitunti 20. Pysy nesteytyksessä. Huomenta Anna, meidän vaelluksellemme meidän pitäisi tuoda runsaasti vettä pysyäksemme nesteytyksessä. Hei John, hyvä idea. Tuon pari pulloa. Se kuulostaa täydelliseltä. Nesteytys on tärkeää, kun olemme ulkona. Täysin. Se auttaa saamaan energiaa ja saa hyvän olon. Oletko koskaan kokenut nestehukkaa vaeltaessasi? Kyllä, kerran. Se oli niin vaikeaa, kunnes join vettä. Voin kuvitella. On tärkeää siemailla vettä säännöllisesti. Olen samaa mieltä. Muistutetaan toisiamme veden juomisesta retkellämme. Hieno suunnitelma. Odotan innolla seikkailuamme. Oppitunti 22. Terveellinen syöminen. Hei Anna, oletko viime aikoina yrittänyt välttää prosessoituja ruokia? Hei John, kyllä. Keskityn syömään enemmän kokonaisia ruokia. Se on fiksu valinta. Onko mitään erityisiä vinkkejä terveellisen ruokavalion ylläpitämiseen? Varmistan, että syön aterioihini runsaasti hedelmiä ja vihanneksia. Se on välttämätöntä. Yritän myös tehdä ruokaa kotona useammin. Kotona ruoanlaitto antaa sinulle mahdollisuuden vaikuttaa siihen, mitä syöt. Täsmälleen. Se on myös hauska tapa kokeilla uusia reseptejä. Kyllä. Jaetaan terveellisiä reseptejä toisillemme. Haluaisin sen. Terveellinen syöminen voi olla herkullista. Oppitunti 23. Kevätkukinta. Hei Anna, oletko nähnyt puiston kukkia? Hei John, kyllä. Niiden täytyy olla upeita keväällä. Ehdottomasti.
Se saa kaiken näyttämään niin eloisalta ja värikkäältä. Oletko alkanut etsiä parhaita paikkoja nähdä ne? En vielä, mutta aion käydä kasvitieteellisessä puutarhassa pian. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Olen kuullut, että siellä on kaunista keväällä. En malta odottaa, että pääsen ottamaan kuvia ja nauttimaan maisemista. Minä myös. Suunnitellaan päivä yhdessä. Hieno idea. Voimme tehdä siitä hauskan retken. Oppitunti 24. Terveystarkastus. Hei Anna, miltä sinusta tuntuu tänään? Hei John, ei hienoa. Rauhaseni olivat turvonneet, ja tunsin oloni hieman epätoivoiseksi. Voi ei. Oletko käynyt lääkärissä? Kyllä, hän mittasi lämpötilan ja sanoi, että se oli melko korkea. Se ei kuulosta hyvältä. Käytätkö jotain lääkettä? Kyllä, hän määräsi minulle jotain alentamaan kuumetta. Toivottavasti toimii nopeasti. Muista levätä paljon. Hei on. Kiitos huolestasi. Ei hätää. Kerro minulle, jos tarvitset jotain. Oppitunti 25. Museomuistot. Hei Anna, muistatko matkamme luumuseoon? Hei John, tietysti. Se oli hämmästyttävää. Muistatko sen hauskan hetken oppaan kanssa? Kyllä. Hän oli niin hauska maalauksistaan liittyvissä vitseissään. En voinut lopettaa nauramista. Se teki kokemuksesta niin nautinnollisen. Täsmälleen. Oli kiva oppia samalla kun oli hauskaa. Mikä oli suosikkisi museossa? Rakastin Mona Lisaa. Se oli vielä vaikuttavampi henkilökohtaisesti. Sama täällä. Yksityiskohdat olivat uskomattomia. Oppitunti 26. Matkan jännitys. Hei Anna, odotan todella innolla tätä matkaa. Hei John, tulet varmasti viihtymään. Kiitos. En malta odottaa, että pääsen tutustumaan uusiin paikkoihin. Entä sinä? Olen myös innoissani. Nauti matkavalmisteluistasi. Yritän pakata kevyesti, mutta se on vaikeaa. Ymmärrän. On aina haastavaa päättää, mitä ottaa. Täsmälleen. Haluan olla valmis, mutta en ylipakattu. Ehkä tehdä lista. Se voi auttaa sinua järjestämään. Se on hieno idea. Teen sen pitääkseni asiat yksinkertaisina. Oppitunti 27. Peliloidet. Hei Anna, arvaa mitä. Löysin harvinaisen pelin. Hei John, todella. Mistä löysit sen? Löysin sen pienestä pelien erikoisliikkeestä kaupungin keskustassa. Se on mahtavaa. Oliko vaikea löytää? Vähän, mutta oli sen arvoista. Liikkeessä oli niin paljon ainutlaatuisia tuotteita. Rakastan tällaisia kauppoja. Saitko jotain muuta? Kyllä, ostin myös hienoja pelitarvikkeita. Mukava. Kuulostaa onnistuneelta matkalta. Se todella oli.
En malta odottaa, että pääsen kokeilemaan peliä kanssasi. Oppitunti 28. Luonnon riskit. Hei Anna, oletko koskaan ajatellut, kuinka joidenkin ihmisten henki on jatkuvasti vaarassa ympäristöasioiden takia? Hei John, kyllä. On hälyttävää, kuinka monet tekijät vaikuttavat siihen. Eikö? Luonnonkatastrofit, ilmastonmuutos ja metsien häviäminen voivat ottaa vallan. Täsmälleen. Se saattaa olla vähemmän näkyvillä joillakin alueilla, mutta se vaikuttaa kaikkiin. Se todella tekee. Tietoisuus on ratkaisevan tärkeää muutosten tekemisessä. Samaa mieltä. Mikä on mielestäsi paras tapa lisätä tietoisuutta? Uskon, että koulutuksella ja yhteisöllisillä ohjelmilla voi olla suuri merkitys. Se on hyvä pointti. Yhteistyö paikallisten yhteisöjen kanssa voi edistää ymmärrystä. Täysin. Yhdessä voimme innostaa toimintaan ja suojella ympäristöämme. Oppitunti 29. Kansallispuistosuositukset. Huomenta Anna, kuulin, että Oakwood National Park on loistava paikka vierailla. Hei John, olen kuullut saman. Mikä tekee siitä erityisen? Siellä on upeat maisemat ja monipuolinen luonto, täydellinen luonnon ystäville. Vau! Onko siellä jotain erityistä toimintaa? Ehdottomasti. Patikointi, lintujen tarkkailu ja jopa telttailu ovat suosittuja. Se kuulostaa hauskalta. Rakastan ulkoilua ja uusien polkujen tutkimista. Sinun pitäisi ehdottomasti tarkistaa se. Näkymät ovat henkeä salpaavat. Olen myyty. Suunnitellaanpa matka sinne joskus. Kuulostaa suunnitelmalta. En malta odottaa, että pääsen tutustumaan Oakwoodin kanssasi. Oppitunti 30. Viikonlopun vaellussuunnitelmat. Hei Anna, mitä jos lähtisimme patikoimaan ensi viikonloppuna? Hei John, kuulostaa upealta idealta. Olen ehdottomasti valmis siihen. Hienoa. Onko sinulla jokin tietty reitti mielessä? Ajattelin Maple Ridge Trailia. Olen kuullut sen olevan kaunista. Rakastan sitä polkua. Näkymät ylhäältä ovat upeat. Täydellinen. Meidän pitäisi pakata välipaloja ja runsaasti vettä. Täysin. Välipalat ovat tärkeitä energianlähteenä vaelluksen aikana. Tuon hedelmiä ja granolapatukat. Mitä sinä tuot? Tuon voileipiä ja ylimääräistä vettä pitääksemme nesteytyksen. Oppitunti 31. Matkan ajoitus. Huomenta Anna, jos suunnittelen matkaa, kuinka kauan minun pitäisi mielestäsi jäädä? Hei John, se todella riippuu siitä, kuinka monessa kaupungissa aiot vierailla. Tuossa on järkeä. Sanoisin, että ainakin 2 viikkoa hyvään kokemukseen. Täsmälleen. Se antaa sinulle tarpeeksi aikaa tutkia kiirettä. Onko sinulla kaupunkeja matkabucketlistallasi? Kyllä. Haluaisin joskus käydä Pariisissa ja Tokiossa. Ne ovat mahtavia valintoja. Molemmilla kaupungeilla on niin paljon tarjottavaa. Olen samaa mieltä. Kulttuuri ja ruoka jokaisessa paikassa ovat uskomattomia. Jatketaan haaveilua tulevista matkoistamme yhdessä. Oppitunti 32.
kulinaariset herkut. Hei Anna, olen viime aikoina kokeillut uusia reseptejä. Kokeilen ehdottomasti. Hei John, kuulostaa jännittävältä. Onko jotain tiettyjä ruokia, joita kokeilet? Kyllä, haluan tehdä kotitekoista pastaa tänä viikonloppuna. Vau! Se kuulostaa herkulliselta. Oletko ennen kokeillut pastan valmistusta? En vielä, mutta olen katsonut joitain opetusohjelmia. Näyttää hauskalta. Lyön vetoa. Tuore pasta on paljon parempi kuin kaupasta ostettu. Täsmälleen. Onko sinulla muita ehdottomasti kokeilettavia ruokia suositella? Sinun pitäisi yrittää tehdä risottoa, se on kermainen ja täynnä makua. Hieno idea. Lisään sen keittolistalleni. Tehdään joskus ruokaa yhdessä. Oppitunti 33. Motivaatioiden löytäminen. Hei Anna, aina kun olen masentunut, muistutan itseäni, miksi aloitin tämän matkan. Hei John, tämä on loistava strategia. Mikä motivoi sinua alun perin? Halusin tehdä positiivisia muutoksia elämässäni ja auttaa muita tekemään samoin. Se on inspiroivaa. Ja oletko jo nähnyt nuo muutokset? Kyllä, ehdottomasti. Minusta on tullut keskittyneempi ja terveempi. Se on hämmästyttävää. On tärkeää juhlia niitä suuria tai pieniä voittoja. Ehdottomasti. Edistyksen pohtiminen pitää minut motivoituneena. Olen samaa mieltä. Mitä muuta teet pysyäksesi inspiraationa? Luen menestystarinoita ja olen yhteydessä samanhenkisiin ihmisiin. Oppitunti 34. Maksuehdotukset. Hei Anna, haluaisin ehdottaa vaihtoehtoista maksutapaa projektillemme. Se kuulostaa kiehtovalta, John. Mitä sinulla on mielessä? Kertamaksun sijaan osamaksut olisivat mielestäni paremmin hallittavissa. Mitä mieltä olet tästä lähestymistavasta? Luulen, että osamaksut voivat helpottaa taloudellisia paineita. Se mahdollistaa paremman budjetoinnin. Mitä etuja näet tästä menetelmästä? Se voi edistää johdonmukaisempaa kassavirtaa, mikä helpottaa ennakointia. Oletko miettinyt mahdollisia haittoja? Yksi huolenaihe voi olla maksuviivästysten riski. Meidän on varmistettava luottamus ja vastuullisuus. Miten voimme puuttua asiaan? Voisimme tehdä selkeät sopimukset maksuaikatauluista. Läpinäkyvyys on avainasemassa. Mitä muita strategioita ehdotat? Säännölliset päivitykset voivat auttaa ylläpitämään viestintää. Se kasvattaa kumppanuuden ja vastuuntuntoa. Mitä mieltä olet maksujen joustavuudesta? Uskon, että joustavuus voi vahvistaa ihmissuhteita. Jos olosuhteet muuttuvat, meidän on sopeuduttava vastaavasti. Mitä mieltä olette?